Lausen saapuessa kiireettömyys valtasi mielen. Paikallisten tapaan kaikki tapahtui sabai sabai, eli hitaasti, hitaasti, omalla painollaan. Aivan kuin rajalla ruohoa natustaneet lehmät elivät. Vastaavaa ei näe monessa paikassa. Päätettiin kokeilla onneamme perinteisesti liftaten, sillä bussiyhtiöt pyysivät päätöntä $30 ylihintaa alle 30 minuutin ajomatkalta Nakasongin kylään, mistä lautat Dondetille lähtivät. Sitten lykästi noin 30 minuutin päästä, kun yksi isomman ryhmän turisteja kuskanut minivän pysähtyi ihmettelemään, miksi olemme jalan liikkeellä. Heitin perinteiset, ei meitä haittaa kävellä tuonne kommentit hymysuin, ja hinta saatiin sitten tiputettua $5 kahdelta ja hypättiin kyytiin. Säästettiin $25 ja oltiinkin pian lautassa, joka tuli maksamaan alle dollarin per nenä. Here comes the ferry. Tultiin Dondetille sadekauden loppupuolella, joka tarkoitti sitä, että joka päivä sateeli jonkin verran viimeistään illasta. Saarella ei ollut juurikaan turisteja, ehkä 10 meidän lisäksi, mikä tarkoitti sitä, että monet paikat olivat niin sanotusti kevyesti auki. Ei, älkää tönikö. Älkää tönikö. Mun teillä hienot sarvet. Oi, sielläkin. Hyvä bebbu. Monet ravintolat olivat auki silloin tällöin ja tämä oli sitä aikaa, kun paikalliset sekä saaren falangit eli enimmäkseen ulkomaalaiset yritysten omistajat ottivat aikaa yhteisille retkille tai yhdessä oloa suunniteltiin jonkun kuppilaan, muun muassa pokerit tai muuten vaan hengausiltoja. Oho! A catfish! Welcome to the Bamboo Island. Hot! Fucking hot! Oh my god, how can you do that? Oh! Asuttiin Mistu Watin Jungle Bungalowissa ja hengailtiin ystävämme Nean sekä uusien saaren tuttavien kanssa. Mistu Watin perhe ja lapset omistavat monia paikkoja Dondetiltä, kuten Jungle Barin, Happy Barin sekä Reggae Barin. Mistu Wat esiintyi nuorena poikana Matt Venturesin Dondetin jaksoissa paikallisena kalastajamiehenä. Excuse me, where am I? You are in Lao. Lao? Yeah. Mutta viimeisen 20 vuoden aikana rakentanut paljon ja perhe on kasvanut myös. Mistä Wat toivoi Rikua ja Tunnaa takaisin saarelle, hän muisteli melankolisesti noita aikoja eräänä iltana hieman humalassa. Tervetuloa tänne Laosin sateiseen maahan. Ollaan menossa hänelle nyt vapaaehtoistyöhön reggae-baariin tarjoilemaan, jos Dondetille joku sattumoisin eksyy seuraavien kuukausien aikana. Mau. Mau. Mau mau. Mau mau mau. Kissa, muuttuuko susta apina? Mau.
Kiitos kun katsoit videon. Muistathan tilata kanava. Ja palataan taas seuraavalla kerralla pidemmällä pätkällä Dontitilta, jossa esittelen teille saaren aktiviteetteja enemmän. Siihen asti siunausta ja näkemisiin!